Beautiful. Jaha, seuraavaksi tulee sitten ihan niinku todellista asiaa. Annas palaa, Eivi. Thank you.
Kiitoksia. Meillä olisi teille vielä yksi illan viimeinen hidas, nopea, mitä sitä ikinä haluukaan kutsua. Mutta yksi biisi teille vielä on. Megapetteli sen tänään, katsotaan kuin käy. Batisti ja sen tämä ammattimuusikko. Ehkä se... Hypeä. Ehkä se munaa itsensä täysin. Tai sitten tilanne voi olla ihan toisinpäin kitaristi kanssa. Mä oon nokkahuilusti oikeesti. Joo, ja mä soitan saatana ovikelloa. Thank you.
Kiitoksia. Me ollaan paljon kattoja. Kiitos Ontorox. Basisti, tuutko sinä soittaa vielä? Ääntä vastolle! Voidaan me toki koittaa ilman suokia, mutta se voisi auttaa asiaa huomattavasti. Se voisi kuulostaa vähän helvetisti paremmin. Ainahan meillä on se Benny Hill. Jos yössä ei nyt sitä kuulee. Thank you.
Kyllönen. Me en osaa puhua ja soittaa yhtä aikaa, niin mieto sanon näin. Sitä sattuu. Kitara ja laulu. Emeli Kompio, iso käsi!